Termostaatti Tekniikkaluolan puolelta. Ja hyvää loppuvuotta. Taas kerran katkaistaan hiljaisella tuubin puolella ja täräytetään tähän vuoden viimeiselle viikolle arvostelu CamLink Mobile linssisetistä älypuhelimille. Linssisetissä on 3 linssiä, tai siis 2, josta toinen jakautuu näppärästi laajakulman linssistä makrolinssiksi. Tuo toinen yksinäinen ratsastaja on kalansilmälinssi. Linssit ovat alumiinirunkoisia ja aika jämäkän tuntuisia. Kaiken kaikkiaan ensivaikutelma on suhteellisen laadukas. Kun laajakulmalinssi ruuvataan auki, jäljelle jää makrolinssi. Tämä on mielestäni kolmikon käyttökelpoisin kapistus. Linssien pohjassa on tiiviste, joka toisaalta suojaa puhelinta ja toisaalta estää valovuodot linssin väliin. Hintaa tällä setillä on hiukan vajaat 15 €. Pistän videon tietoihin linkin ostopaikkaan. Kiinnitys puhelimeen tapahtuu muovisella klipsillä. Tämä on mielestäni hyvä ratkaisu, joka laajentaa käytettävien puhelimien määrää verrattuna moniin linssisetteihin, joissa on vain tietyn puhelinmallin sovitteita. Kun linssi on puhelimessa, tarkistat vain, että irtolinssi on linjassa puhelimen kameran linssin kanssa ja alat kuvata. Linssi on myös helppo ottaa irti. Linssit sopivat mainiosti myös puhelimiin, joissa kamera on sijoitettu keskemmälle puhelimen runkoa. Kiitos klipsin muotoilun. Tässä on laajakulmalinssi käytössä, kulmissa näkyy pienet mustat kohdat. Niin sanotussa blokkauskäytössä tästä linssistä voisi olla hyötyä, ei tarvitse ojentaa kättä niin kauas. Tässä kuvaa ilman laajakulmaa. Makrolinssi antaa todellista lisäarvoa tälle paketille. En olisi ajatellut, että puhelimella saa tällaisia kuvia tai videoita. Esimerkkivideossa kuvataan ensin hiekan muruja, ja sitten kun täräytetään linssi kiinni, onkin näkymä aivan toisenlainen. Stillkuvat on kuvannut 11-vuotias tyttäreni omalla LGG2 minipuhelimellaan. Kalansilmälinssille en löytänyt hirveästi käyttöä. Tässä linssissä reunoilla oli kaikista selkeimmin nähtävissä linssin rungon aiheuttamat mustat osiot. Kai tällä jotakin hassun hauskoja selfieitä voisi kuvailla, mutta tämän melkein olisi voinut jättää kauppaan. No kannattaako tämä setti hommata? Ainakin laajakulma kautta makrolinssi on hankinnan arvoinen. Kalalinssi sellaista en ole niin varma. Sarjassamme halvalla melko hyvää. Karri kiittää ja kuittaa.